Ja tämä homma jatkuu ja olen pahoillani, että sama paita vielä täällä näin, mutta ei se ole hikinen yhtään. Nyt pikkusen politiikkaa. Tämä on sitä Petterin parhainta aluetta. Eli katsotaan, niin kuin tässä kuvassa taustalta näkee, niin USA:n presidentin vaalit ja tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Jebulis, tässä ollaan ja taas pähkäillään kärpäsenä katossa. Kyllä, joo, mutta on sulla hyviä ajatuksia ja mielipiteitä. Mä valitsin tähän taustakuvaksi tämmöisen, joka nyt enemmän oli niin kuin vähän USA-tyyppinen. Viimeiset, siellä on, olikohan se 7 vahankielivaltiota, osavaltiota, joissa 3 on tehty nyt joku ennakkokalluppi ja Trump johtaa. Mitäs tuumaat? Niin, no siis sen vähempää, mitä mä asiasta tiedän, niin kyllähän se nyt varmaan tiedossa oli kaikille, että ei tämä niinku tule kummallekaan olemaan läpihuutojuttu. Että jännäskapahan tästä tulee, niin kuin tulee, ja se näkee vedonlyöneistäkin jopa, mitä mä tässä vielä fundeeraan, että kumman puolelle sitä lähtee ihan pienen panoksen laittamaan, mutta siis onhan tämä jännä, onhan siellä jännä, siellä selvästikin jakautuu ne mielipiteet, että missä ollaan niin kuin Trump ja missä ollaan niin kuin Harris niin kuin tukijoiden kanssa. Joo, silloin aikaisemmin meillä oli niitä kertoimia ja silloin oli muistaakseni Trump-kerroin oli 3,5 ja Kamala Harris 1,5, eli nyt joo, mä en tiedä, yhtään ne on voinut tosi paljon muuttuukin, mä en ole katsonut sen jälkeen. Joo, varmasti. Mutta onhan tämä niin kuin, kyllä tämä aika jännäksi menee tämä homma. Joo, se on metkaa, mutta hei, yksi juttu, mikä tähän vaaleihin liittyy, mistä me ei ole puhuttu missään vaiheessa, eli nyky-Neuvostoliiton, eli Venäjän vaikuttaminen. Venäjä vaikuttaa vaaleihin, se vaikutti eurovaaleihin, siellä oli huikea määrä, siis nehän yritti tätä laitaoikeiston kautta agiteerata, ja sillä tavalla, että laitaoikeisto voittaisi, jotka on Venäjän myönteisiä. Siellä on Itä-Saksassa, eli entisessä Itä-Saksassa, Berliinin tienoilla ja muualla, niin siellä on paljon sellaisia, jotka sympatiseeraa Putinia ja sanoo, että mitään Ukrainan sotaa ei ole olemassa, tai sieltä täytyy lopettaa ne sodat. Ja nyt sama homma on jatkumassa sitten Trumpin suhteen, eli Putin kannattaa Trumpia ja hänen organisaatio. Siellähän on jotka lähettää näitä, se mikä tämä on, tämä tehdas, trollitehdas, niin mä oon puhunut aina, Helsingissä on trollitehtaan katu, tai se mun mielestä pitäisi nimetä trollitehtaan kaduksi, tai sitten tehdä se, että koko se lähetystö sieltä heittää helvattuun venäläiset ja tilalle Ukraina, koska se on Suomen valtion omistavaa, mä en ymmärrä, miksei sitä saada pois sieltä. Tuli muuten ihan asiasta kukkarukko tuohon niin kuin vedonlyöntijuttuihin, mitä tulee urheilun esimerkiksi, niin just yksi päivä tuossa katsoin, että kun siellä pyörii edelleenkin Venäjällä nämä heidän omat jääkiekkoliigansa KHL, niin mikään vedonlyöntialusta ei anna veikata sun Venäjän sisäistä urheilua. Joo, ja arvaan miksi. Niin, no se varmasti tiedetään. Joo, se tarkoittaa sitä, että siellä on manipulointia ja siellä on kaikenmaista kekkulointia, toisin sanoen. Niin, ja se niin kuin, että varmaan se, että samasta syystä, miksi venäläiset eivät pääse olympialaisiin tai jotain tällaista, että heitä ei ole. Joo, ja sitten siinä on semmoinenkin tilanne, että voi olla, että no joo, miksei, jos sitä veikkaisi, niin rahathan olisi täällä Euroopassa kuitenkin tai USA tai jossain, niin ei sekään ei siihen vaikuta, mutta on tämä metkahomma. Sä sanoit jossain vaiheessa, kun me keskusteltiin, mä en muista menikö se videolle, niin sitä, että Alexander Stubb, Suomen presidentti, olisi Trumpin kannalla. Ei, kun mä kysyin sitä, että mitä sä veikkasit, oliko, joo, että silloin mun mielestä taisin kysyä sitä sulta, että kun sä tiedät noista niin paljon enemmän, että onko hänellä isoa merkitystä, että kumpi valittaisi. Joo, se iso merkitys on siinä, että Kamala Harris olisi Euroopan kantilta parempi vaihto, että Suomen kantilta niin parempi vaihto, Ukrainan kantilta parempi vaihto. Trump on Venäjän kantilta, koska mä sanon edelleenkin,
että Putinilla on sormensa pelissä. Putin ottaa Trumpista otteen, jos se valitaan presidentiksi. Mutta hei, kuuliko sä tämän päivän uutiset tai eilisen myöhäisillan uutiset USA:sta, kuinka pitkäksi, jos Trump valitaan nyt, niin, tai jos Trump ei valita nyt, niin mitä 4 vuoden kuluttua tapahtuu? Onko hän ehdokkaana? Ei, hän vastasi, että ei. Joo, ei ole ehdokkaana. Mä en tiedä sitä sitten, että onko hän sittenkään ehdokkaana, vaikka hän olisi istuva presidentti, koska sitten hän on 82-vuotias jo. Hänhän on tänne todella vanha. Ja sitten, niin kuin mä oon monta kertaa sanonut, hän on oikeasti dementikko, sen on huomannut monessa monessa lähetyksessä. Hän ei osaa vastata vaikeisiin kysymyksiin. Ja jos Trump valitaan, niin se dementia, mikä myöskin Bidenilla on vähän kovempikin vielä ollut, niin eihän se sinällään vaikuta, koska siellä on se taustaorganisaatio on niin iso, että sille ei ole Hän niin ei laittaa suuri. tekstit valmiiksi, että sano tämä. Joo, just kyllä juuri näin. Ja se nyt sehän siinä väittelyssä, mikä Kamala Harris ja Trumpin välillä oli, niin se meni pieleen osittain senkin takia, että siellä se taustatyyppi tai tyypit eivät onnistuneet. Eli republikaanista moni sanoi, että pitäisi erottaa ne tyypit sieltä taustalta, koska ne teki niin huonoa työtä. Eli ne ei valmistellut riittävästi just nämä tämmöiset näiden kotieläinten syömiset ja muut semmoiset. Se oli ihan täyttä huuhaata ja muuta tämmöistä. Ja Kamala Harris on vaan naureskeli sille. Tämähän on likasta peliä sinällään siis USA:ssa se, että siellä läiskitään. Siis, tosin mä en ole kuullut, että Kamala Harrisin porukka olisi haukkumassa Trumpia, ei edes ottamassa iloa irti siitä, että on Trumpia 2 kertaa ammuttu tai muuta tämmöistä, mutta jos toisinpäin olisi, niin Trump ottaisi sen kyllä hampaisiinsa ja käyttäisi sitä hyväkseen. Että siis Trumpilla on todella törkeätä kieltä, jopa niin törkeätä, että se voitaisiin jopa viedä oikeuteen. Mutta on jännä, että minkä takia hän sitten häntä äänestetään. No se on metkasysteemi. Nythän latinotaustaiset tulevat äänestämään suurelta osalta Kamala Harrisia. Mä luin Helsingin Sanomista nettiuutisista, mulla tulee se nettiversio tai digiversio Helsingin Sanomista. Siellä oli yksi suomalainen miljonääri, joka on ollut tuommoinen 70-80 kaveri, niin hän sanoi, että missään tapauksessa äänestä laita vasemmistoa. Se on niin hassu sana, kun nämä rikkaat, se oli siis miljonääri, suomalainen miljonääri, ja että hän ehdottomasti äänestää Trumpia. Mutta se, mikä siinä on kummaa, mun mielestä aina ollut se, että köyhät mustat äänestää Trumpia. Mä en tiedä, mitä ne näkee hänessä. Niin, se on kuitenkin aika jännä sille, että hänet on niin kuin kerran valittu presidentiksi, ja sitten tuli Biden, ja nyt hän on taas ehdolla. Niin se, että jostain kumman syystä häntä äänestetään, mikä on sitten, en tiedä. Joo, se on merkillistä, mutta niin kuin mä olen aikaisemminkin sanonut, niin jos Trump valitaan, niin siitä tulee kova kahtia joko tuonne USA. Hei, siitä muuten asiasta vähän kukkaruukkuun. Nythän tällä viikolla on alkamassa YK on iso semmoinen valtiojohtajien konferenssi, jossa myöskin Zelenski on paikalla. Ja toivottavasti Stubb voi esittää ja esittäisi oikeasti sen, että Venäjä pitää saada ulos turvallisuusneuvostosta. Se ei tee siellä yhtään mitään. Tai sitten pitää saada lauselma, jossa turvallisuusneuvostossa ei ole veto-oikeutta. USA:lla ja Venäjällä on ainakin veto-oikeus. Eli nämä niin sanotut voittajavaltiot toisen maailmansodan jälkeen saivat tämmöisen veto-oikeuden, joka on aivan tyhmä homma, siis sekä USA:lla että Venäjälle, ja ne voi torpata kaiken. Ja siellä on semmoinen romanaamainen tyyppi Venäjän lähettiläänä, joka saisi joutua vaikka jäädä vahingossa auton alle tai poistua muuten sieltä pois, ja sitten Venäjä pitäisi poistaa kaiken kaikkiaan koko hommasta pois. Ja turvallisuusneuvosto on Suomi tilalle ja ehkä Ruotsi, ja sitten ottaa vaikka 2-kertaisen määrän jäseniä sinne. Niin, saa nähdä isot päättäjät, mitä päättävät siellä sitten. Niinpä, saa nähdä. Kyllä. Joo, mutta tämmöinen pikakatsaus tähän näin, että pistäkää peukkua ja kommentoikaa ja pankaa kanavaa tilaukseen, jos ette ole tilanneet.
siellä on klikattava paikka, mistä voi klikata ja katsoa sitä, että missä mennään tai minkä takia, miksi sitten se on hyvä kommentoida ja tykätä ja tilata näitä, niin on se, että mun kanava menestyy, jolloin se kertaantuu ja sitä kautta mä pystyn tekemään enemmän videoita ja saada siitä ihan pikkusen taskurahaakin, ei hirveästi, mutta pikkasen. Kyllä, kyllä. Juuri näin. Joo, kiitoksia ja palataan. Ja nyt on Petterillä, niin on näköjään johto käsissä, eli Petter aikoo ottaa, minkälainen johto sulla on? No siis tämä on nopea, tämä ei ole mikään mainosesittely, mutta tämä nyt sattuu olemaan, kun mähän ostin tällaisen. Tämä on niin kuin Chromecastin tyylinen juttu, mutta on erilainen. Okei. Tämä on Strong Google TV-homma, niin se oli vaan niin kuin joku johto liittyen siihen. Ah, joo, se oli tuota USB-liitin näyttö. Joo, kyllä, kyllä. Joo. Mutta hei, Ehdottomasti. kiitoksia, palataan ja moi. Morjes.